No moro! Mulla olisi tästä tämmönen video. Eli tässä on tämä sama kytkentä. Tässä kohtaa vähän niin kuin melkein valmis. Ja tämähän oli se, että mä tossa tein tämän suunnanvaihtokytkennän ohjausvirtapiirin, päävirtapiirin, tuli merkkivalot, tuli kytkentäkotelot tässä. Siellä lähtee kone päällä hienosti tuolla molempiin suuntiin menee. Sitten tuli vielä tämä hätäseishomma tässä näin, tuolla, tossa syttyy tämä. Näin niin, on olemassa kuitenkin semmonen toinenkin tapa tämän moottorin ohjaamiseen, joka olisi 102 kytkin. Nimittäin se olisi tämän painikekotelon semmonen niin kuin toinen vaihtoehto, mikä se sitten olisi. Ja nyt sitten tällä kanavalla on ollut monet kerrat myöskin sitä, että niin sehän on tämän näköinen tuote tässä. Näin. Eli tää on niinku semmoinen sulakkeen näköinen, mutta ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Tää on nyt 3-osainen juttu. Eli 1, 0 ja 2. Tämmönen homma. Niin se nähdään niinku tossa kytkentä jopa tossa tekstin vieressä. Että on ykkösen tossa, mikä on näin tuolla, toi. Se ruuvi on toi tuolla. Näin. Niin siihen tulisi niinku pysyvä sähkö. Sitten tossa, että jos se on näin, niin se on sitten niinku 1 ja näin, niin on 2. Sitten tossa nähdään se homma, että täällä näkyy ruuvit 2 ja 4, niin on täällä 2 ja 4. Et eikö tälläkin periaatteessa pysty sitä moottori sitten ohjaamaan? Niin kuin näin, että vasemmalle, seis ja oikealle tähän tyyliin. No, sitten kun miettii sitä hommaa tästä tarkemmin näin, että niin kuin vertaillaan tää näin. Että tossa moottori lähtee päälle. Ja tämä juttu niin kuin tässä oli se, että se ei voi mennä niin kuin päälle omalla tavallaan tossa niin kuin samaan aikaan molemmat suunnat. Tulisi oikosulku sitten siinä. Niin periaatteessa niin kuin tämä asia on niin kuin suoraan jo eliminoitu siinä, kun eihän tässä näin, niin ei tässä voi olla päällä niin kuin molemmat samaan aikaan. Niin kuin tämä asento ja tämä asento olisi niin kuin näin. Niin tehdään nyt sitten semmonen asennus, että pitäisi ottaa sitten irti tämä näin tuolta riviliittimistä oli tuolla, meni näin. Niin tekisi semmoisen homma, että ottaisi tosta sitten kaapelilla. Niin tosta ottaisi kaapelin tänne suuntaan. Eli tosta kaapeli näin, tosta sisälle, tosta tai tosta. Ja laittaa sitten sen 102 kytkimen. Ottaisi tämän tästä auki. Niin laittaa sen sitten vaikkapa tohon. Olisi näin. Et siinä kohtaa voisi laittaa sitä moottoria päälle ja pois. Jollakin tavalla olisi niinku sitten siinä se homma. No tässä mulla on sen alkuperäisen suunnanvaihtokytkennän toi piirikaavio. Ja sehän toimi näin, että tämä käytiin läpi monen kertaan siellä jo, että tossa on lämpörille, laittaa sitten pois tämän kaiken, jos sitten tulee se havaitsee ylivirtaa. Sitten tästä lähti riviliitin numeroista 1, 2, 3, 4. Lähti tosta se äskeinen se paineketaululle sieltä. Ja sitten kytkettiin se homma niin kuin sieltä kautta sitten eteenpäin. Siis ne painikkeet. No sitten tässä oli näin, että toi juttu, mikä tässä nyt on, tämä näin, niin tämä oli se, että jos painaa sen päälle vaikka nyt sitten vasemmalle päin nämä, niin kun tämä veti, niin se esti sen, että toi K2 tossa ei pysty vetämään. Se oli niinku semmonen homma. Niin eikö siinä käykin nyt niin, että se on vähän niinku turha omalla tavallaan siinä, niinku tämä kohta tässä. Näin. Koska eihän niinku tässä ollut mahdollista laittaa niinku päälle molempia suuntia, mikä se sitten olisi niinku näin. No, ei se omalla tavallaan mitenkään turha siinä ole, koska kyllähän se voi olla näin, että tosta sitten, niin jos tulisi joku asennus uudelleen tämä painiketaulu, niin ei näitä tässä niin purkan nyt kannata. No, siinä mä tuossa katsosin näin, että mihin tämä sitten pitää niinku kytkeä, tää näin.
jollakin tavalla tossa. Niin jos katsoo tossa sitten tarkemmin näin, että se pysyvä sähkö mikä siinä oli, niin tuli tuohon liittimeen 1, siis riviliittimeen 1 mikä on tossa. Ja siitä lähti sitten, oliko ollut ruskeavärinen johto, lähti sinne paineenkotelolle tosta. Sitten tästä tuli ne 2,4 on näin, niin se on täysin muuten sattumaa. Että nyt sitten tämä tästä näin, se mikä meni se ruskea johto pitkin tosta sinne paineenkotelolle, niin se tulee olemaan sitten se, että se kytketään nyt sitten myöskin tohon numeron 1, mikä täällä on, tähän näin. Eli tosta menisi johto pitkin riviliittimestä 1 liittimeen 1. Olisi näin. No, entä loput? Sekin on täysin sattumaa, että tossakin. Eli jos tähän tulee sähkö, tämä veti, ja sitten se käy niin kuin nollan kautta omalla tavalla, että ei mikään mene mihinkään. Sitten tämä toinen täällä 4, niin tämä vetää, se pyörii toiseen suuntaan. Niin ne on sitten mulla täällä. 2 ja sitten 4. Olisi tossa. Ja oli muuten täysin niin kuin sattumaa, että ne oli vaan samat numerot. Ei se, siis käytännössä ei ikinä varmaan ole, jos tämmöiseen vaihtotyöhön joku nyt ryhtyisi. Kyllä. Joten tämmönen pikku purkuhomma tähän heti jo alkuun. Elikkä mun tarvitsee ottaa tosta pois siis totta kai. Tämä ruuvit tosta. Riviliittimet tuolta auki. Ja sitten tämä tästä pois. Ja sitten jatkuu sit kun mä oon sen purkanut tämä homma. Noniin. Tuossa olisi purettu toi. Riviliittimet täällä on niinku tyhjiä. Ei lähde mitään vielä. Mä otan tosta eli sen näin ja vielä sitten tonne. Ja sitten tänne mä laitan sitten sen 1,02 kytkimen. Vaikkapa nyt sitten tohon. Näin. Se voisi hyvin tässäkin olla tuolla vieressä, mutta pistämme tohon näin. Vasen, ei kumpikaan oikea. Olis näin. No sitten seuraava. Minkä näköistä kaapelia pitää sitten laittaa? Et jos sinne nyt sitten meni 1 vaihe ja tulee 2 takaisin, niin siihen riittää, jos tässä näkyy 3 × 1,5 N on tossa esimerkiksi näin. Se voi olla kyllä semmonen homma, että jossakin joku oikea kohde mikä onkaan, niin näitä N-kaapeleita ei välttämättä ihan hirveästi porukka jaksa käyttää, niin laittaa suoraan 5 × 1,5 S sinne. Tai vielä jopa N, jos semmoista löytyy, vielä harvinaisempi ehkä. Niin se on vaan tämmönen, että sitä ainakin jää 2 karvaa sinne, mitä voi käyttää myöhemmin. Ja 0, joku muu tämmönen homma. Okei. Noin. Mä tuun tästä sen kaapelin kanssa tuolta. Tonne mä sen kytken. Ja putkijokari. Tarvitsee kuoria tosta nyt sit. Siinä oli semmonen pikku lenkki mulla siinä aikaisemmassa. Olisikohan sen syynä ollut semmonen, että jos tästä olisi niinku suoraan pistänyt tänne tosta niinku tonne, niin olisi ehkä jollakin tavalla tullut semmonen niinku meininki, että jos tulisi joku muutos tai siirtää jollakin tavalla, niin olisi ollut semmoista hankalaa. Noin. Sitten nämä maailman näppärimmät knipeksit tossa. Niin mä tuosta vähän kiristää holkkitiivistä tuolta. Noin. Ja vielä vähän lisää. Noin, se olisi siinä. Ja sitten kuoritaan tosta. Näin ja toi. Sitten toi ja toi. Ja sitten palaamme siihen piirikaavioon. Noin, niin mä teen nyt sitten tämmöset niinku värivalinnat tässä, että mä otan nyt sitten tuolta sen ruskeen. Niin se on mulla toi pysyvä sähkö, mikä on tuolla. Ja vaikka näin sitten, että 2, 4 olisi vaikka tämmönen hauska niinku vaihejärjestyks mentäis niinku, että taas pysyvä sähkö, toi, sitten seuraava olisi musta, sitten olisi harmaa. Elikkä ruskea, musta, harmaa.
Noin, niin otanpa tästä sitten tuolta ruskean riviliittimen yksi tuolta. Sitten tosta musta riviliittimeen 2. Ja sehän oli näin, että tohon 3 ei tullut mikään. Kun se niin stoppi oli vähän niin kuin valmiiksi tehty. Pitää katsoa tarkkaan, ettei mene tuohon naapuriin, vaan tonne tuolta 4. Se olisi tossa. Ja sitten mä teen vähän saman tempun kuin aikaisemmin oli se yksi nippu, mikä siinä oli. Vaikkapa noin. Ja ehkäpä tähän pistän tuohon nippusiteen ihan muuten vaan. Tuolta pistän sen näin. Tohon. Ja poikki. Totta kai tosta. Se olisi niinku siinä tämä puoli. Jos mä otan nyt sitten täältä alta sen näin ja otan sen vaikka tästä välistä tuolta näin. Ehkä tosta voisin sitten ottaa sen vaikka nyt tosta, kun se on tossa niin kuin mulla auki. Näin. Ja sitten tuolta täältä alta otan näin sen. Ja se mikä siinä oli, että monet tämmöiset automaatiokohteet, joku mikä onkaan, niin tämä olisi varmaan jollakin tavalla joku semmonen kaapelihylly siellä ja täällä, niin ei välttämättä olisi hirveästi tarvetta käyttää noita kiinnikkeitä, mutta ehkä mä tohon nyt jonkun painan, mutta mä pistän tähän kuitenkin sen näin, että se nimittäin oli nyt tässä, että niitä nippusteet mulla oli tossa, kun lähti se kaapeli täältä menemään näin, niin otanpa tohon yhden, ehkäpä tähän toisen nipparin tohon ja tähän sitten tästä sulkee sivuleikkurit. Ne on aika isot. Tosta ja tosta poikki. Olis näin. Noin, se olisi tuolla. Tuli kaunis. No joo, se pointti nyt oli ehkä tässä tämä puoli tossa. Niin tosta voidaan lähteä kytkemään. Ja sehän oli näin, että tuolta ruskeassa oli pysyvä sähkö. Niin otanpa sitten sen täältä nyt sitten tuolta takaa. Mä onkin sen täältä. Näin. Ja tosta voidaan kuoria se näin. Pistää vaikka tosta. Noin. Anteeksi poikki. Sitten kuoritaan tosta vähän ehkä enemmän. Noin. Ja sitten liittymään 1, mikä on tuolla takana. Ja sitten tosta kireelle tämä. Noin. Olisi tuolla. Ja sitten mulla oli semmonen järjestys tässä, että mullahan oli tuolla, että 2 ja 4, niin musta ja harmaa, niin otan vaikka tosta ne poikki näin. Ja kuorin ne tosta. Sitten näin. Ja noin. Ja musta meni tonne liittimeen 2. Noin. Sitten tää meni liittimeen 4. Ja tämähän oli näin, että tää on vähän niinku tää 1020kin toimii vähän samalla aikaa, jos semmonen joku vähän niinku vesihana juttu, että täällä olisi niinku aina paine. Sitten, että jos tästä pistää, niin täältä tulee tavaraa ja ei tuu kummastakaan ja tosta tulee, täältä tulee tavaraa ulos. No joo, okei. Okay. Ja nyt tämä niin kytkentäpuoli tässä olisi periaatteessa valmis. Niin sitten tässä seuraavaksi periaatteessa
tarvitsisi tehdä semmonen homma, että kun ollaan tehty kuitenkin jonkinnäköinen kytkennän muutos nyt tänään tässä nyt näin, niin käyttöönottomittaukset tässä sitten olisi tehtävä. Olisi näin. Noin. Ja sitten pistin tämän tästä kiinni tonne. Tuolta vähän laitan näitä ja idea on se, että ei näitä niinku väkisin runnota mihinkään. Se on niinku yksi tämmönen pointti. Koskee niinku jokaista vähän niinku sähköpä kytkettävä asiaa, että ihan mikä vaan, että kytkin tai muu, jos on vähän paljon piuhaa, niin sit vaan pitää saada sinne kauniisti sisälle jotenkin tuolla, että ne ei mistään pursuille yli tai muuta vastaavaa sellaista, niin noniin, pistään toi tuolta kiinni tämä kulma, noin. Tässä on vähän ottanut osumaan toi ruuvi, noin. Näin. Ja näin. Sitten toi. Ja juu. Nyt tässä näin, että tämä kansijuttu, mikä tästä on, niin tämä tavara, mikä tässä nyt on näin, kynsilevy, on monta nimeä, niin siihen tuli nyt sitten yksi tämmönen tavara lisää. Niin se on semmonen niinku juttu, että kaikki tämmöset keskuskamat on näin. On moduulimittoja. Tämä on 1 moduulin mittainen, niin kuin toikin. Tämä on 3 ja tämä on 4. No sitten tässä tämä kynsilevyjuttu, mikä tässä nyt on, niin tässä nähdään semmonen homma, että tästä pitää ottaa sitten pois nyt sitten 2 näitä tämmöisiä pikkusiipaleita. Että tämä tässä on niinku puoli moduulia yksi tämmönen juttu, mikä on näin. Ja tää lähtee pois. On myös ehkä helppoa kamaa hajoamaan. Ja otanpa sitten nyt tästä linjapihdit. Ja otan tästä nyt sitten, no joo, tarviiko se välttämättä olla. Tää ainakin saa sen menemään tosta niinku nätisti. Tuolla lähti pois nyt sitten 2. Vähän niinku tämän verran tässä. Se on yhtä paljon kuin toi. Okei. No, sitten se leikattu juttu pitää laittaa totta kai tähän niinku takaisin. Niinku tuohon väliin tulisi sitten tämä. Ja ehkäpä mä teen näin, että mä pistän nyt tämän tähän ensiksi. Tuolta ruuvit tonne. Näin. Ja sitten noin. Tosta tänne. Olisi niinku tossa. Näin. Ja sitten tosta mä pistän vähän tästä ruuveja tosta pikkusen niinku hollille. Noin. Ja sit mä nyt laitan tämän tähän paikalle, tämän kynsilevyn. Tää niinku menee omalla tavallaan niinku tollain. Ensin tämä puoli, sitten toi puoli. Kokeillaan. Toi ja sitten tämä olisi tossa. Ja nyt mä pistän tosta näin, niin se olisi tossa tommonen. Näin. Noniin, kone on tossa. Tässä on tää meidän releboksi, hätäseissi. Ja täällä on meidän keskus. Ja mä tuon pysäytän. Sitten tosta testilevyyn sähkö päälle, vähän kytkin päälle, ohjaussähkö päälle. Ja en pistä vielä tahallaan mitään näitä täällä päälle, vaan nyt se pitäisi toimia näin, kun mä tästä otan täältä, niin sit syttyy tuolla. Okei, vasemmalle, ei minnekään, oikealle. Ja nyt mä näytän, jos sais tähän menemään samaan kuvaan sen. Eikö tossa näy kaikki? Juu. Näin, tosta. Vasemmalle. Ei kumpikaan ja oikealle. Vasemmalle, ei kumpikaan oikealle. Nyt tässä kävi tämmönen homma äsken muuten, että mä tein tämmösen tässä. Nyt se pyörisi vasemmalle. Sitten tämmönen tommonen. Niin tämäkään ei kyllä ole toisaalta hyvä juttu noille koneille. Et jos se nyt tässä se pyörii vasemmalle päin ihan täydet.
joku vaan tuolla sitten tekee tämmösen niinku jutun, että niinku näin, niin ei myöskään idea. No joo. Mutta antaa hänen tossa olla nyt sitten tossa keskiosassa, eli ei pyöri. Ja saanko mä tästä näkymään nyt kaikki? Ei tosta näy moottorikin tuolla. Tässä kohtaa näkyy. Noin. Elikkä vikari ylös, totsi ylös ja ylhäällä oli vasemmalle päin. Pyöriikö? Kyllä. Pyörii. Sitten tossa otin tosta varovasti tohon noin. Ja sitten tässä, että tonne oikealle päin pyörii nyt näin. Näin. Nyt kun tää moottori on tommonen, toi on niinku tommonen pieni ja se on tommonen niinku se roottori kun siellä pyörii, niin ei se paljon mitään paina. Mut en mä kuitenkaan viitti tästä niinku tästä kylmiltään laittais tonne sen. Antaa pyöriä tossa vähän nyt se näin ja joo, ei se paljon ehkä nokki jotain, mutta en mä nyt viittis tossa rääkätä enempää siinä. Puhumattakaan että ois semmonen joku oikein kilowattikone, semmonen oikein kunnollinen olevaihemoottori. Niin Takula ei kyllä tykkäisi siitä, että vetäisi tosta niinku, mä vetän näin, että vetäisi sen niinku tästä tuolla tavalla niinku lennosta. Joku siinä varmaan hajoisi. Tässähän muuten mulla oli se homma vielä, edelleenkin oli tässä mulla muuten semmonen homma, että se lämpärille mikä mulla tuolla oli, niin oli säädetty 0,3. Mahtakohan näkyä, en tiedä. Niin sitten tässä oli semmonen juttu, että toi pitäisi hetken päästä ehkäpä toi häiriövalvo sitten syttyä. No joo. Se nyt ei ollut ehkä tämän videon tämmönen anti, mutta se idea oli siinä, että tässä olisi tämmönen tehty aika perusteellisesti periaatteessa tämä suunnanvaihtohomma siinä ja uusimpana saatiin tänään sitten toi 102 tähän mukaan ohjaamaan kolmivoimamoottoria. Semmonen. Ei luovuta vielä. Jos syttyis tossa toi no, ei syty. Antaa olla. Morjes. Tässä muuten vielä, tässä nyt sitten hätäseispainiketta lähdin katsomaan ja tehdään kuitenkin vielä semmonen yksi testi. Tosta pistän pyörimään sen. Tulee joku hätä. Okei. Moottori pysähtyi niin kuin piti. Mutta se painiketaulussa oli semmonen ominaisuus. Siis tässä. Et silloin kun se niinku tämä oli mukana, niin silloin periaatteessa toi virtapiiri silloin katkesi sillai, että jos tätä paino, niin piti laittaa se käyntiin niinku uudelleen. Okei, nyt täällä, se on täällä nyt, siis ykkösasennossa tuolla, että se on menossa päälle. Niin tosta otan pois tämän hätäseissin, lähtee uudelleen käyntiin. Niin periaatteessa ei niinku ehkä ole sittenkään niinku tämmönen turvallisuusnäkökulmasta semmonen niinku ideaalisin homma, että tosta huittaa hätäseistä niin kone lähtee taas käyntiin, jos se hätä jollakin tavalla. Niin tämä tilannehan vastaa vähän niinku tämmöstä, että katsotaan nollassa, että tää olisi niinku tämä painike tässä pysyvästi pohjassa, niinku näin. Niinku tämä juttu. Tosta pistää sen käyntiin noin. Niin vastaa sitä, kun tää olisi niinku pysyvästi näin täällä. Ja et jos silloin olisi tehnyt tämän, että painaa tosta tuon edelleenkin tämä pohjassa näin täällä, niin olisi lähtenyt käyntiin myöskin näin. Kyllä. Et semmonen. Nyt se on moro.